Nokkahuilukvartetti Bravade, eli Hanna Kangasniemi, Pauliina Fred, Sunniva Fagerlund ja Hanna Haapamäki. Mistä tämä teidän Bravade-kokoonpano oikein sai alkunsa 10 vuotta sitten? Loisto ajatuksesta! Me Paulina kanssa tuumattiin, että Suomessa on aivan selvästi puute nokkahuilukvartetista. Markkinoilla ei ollut yhtä ainutta kvartettia. Edellinen kvartetti oli lopettanut toimintansa. Ja ei edes ollut tällaisia huiluja Suomessa. Ja niin me sitten päätettiin pistää bändi pystyyn. Kirjoitettiin apurahahakemus Suomen kulttuurirahastolle. Ja saatiin apuraha. Ja siitä lähti kaikki liikkeelle. No niin, hienoa. Missä tämä nimi on? Se on vanha tanssi, joka myöskin kuvastaa myrskytuulta. Nyt Bravade on siitä. Me ajateltiin, että tämä on hyvä ja myyvä ja sillä on historiallinen tausta myöskin siihen. Te soitatte ilmeisesti renessanssikappaleita ja renessanssinokkahuiluilla. Miksi juuri nämä renessanssi? Tai muun muassa. Muun muassa. Teillä on siis, niin. Ahaa, eli teillä on myöskin barokkinokkahuiluilla. Joo, mutta nämä ilmeisesti ovat renessanssinokkahuiluilla, joita teillä on nyt mukana. Kyllä. Nämä on siis tilattu Hollannista, kun meillä on kokonainen perhe, niitä on 9. Ja nämä soveltuu erittäin hyvin yhteensoittoon, just koska ne on tehty samasta puusta. Eli ne resonoi hienosti yhteen. Ja just varsinkin renessanssimusiikissa, niin kaikki stemmat on yhtä tärkeitä, niin siinä mielessä on tärkeää, että huilut ovat tasapuolisesti vahvoja. Ja niistä löytyy vaan hieno ääni. Käsin tehtyjä ovat myös. Mutta kyllä me soitetaan uutta musiikkia myös. Ja sitten soitetaan sellaisilla tavallisimmalla nokkahuilulla. Plus meillä on myös sellaiset uuden musiikin spesiaalinokkahuilut, spetsoit. Millä voisi ottaa sitten toisen tyyppistä uutta musiikkia. No vähän semmoisia banerista tehtyjä laatikoita. Aivallisesti muotoiltuja heillä. Harkeen ei meillä mukaan. Olisi pitänyt ottaa. Sitten voi itse asiassa ensi kerralla sitten voidaan niin. Voi vielä mainita sen verran, että meillä on nyt tässä on 4. Tässä on sopraano, altto, tenori ja basso, mikä on semmoinen niin sanottu korkea konsortti. Mutta sitten meillä on myös vielä isompi on C-basso ja sitten 2-metrinen sub-basso myös, joka kuuluu myös tähän perheeseen. Että yhdistelmiä löytyy ja sitten riippuen kattavasti. Oletteko te jotenkin jaotelleet ne, että sinä soitat tätä ja tätä ja sinä soitat tätä ja tätä ja niin poispäin? Kyllä joo. Se on ihan käytännön sanelema ratkaisu, eli kotiharjoitteleminen onnistuu huomattavasti helpommin, kun me ollaan jaettu nämä. Ne on kuitenkin aika yksilöitä, jokainen soitin vaatii omaa perehtymistä. Ja Sunnivalla on suurimmat sormet, niin Sunnivalla on sitten se 2 metriä. Ja parannut katsolihakset. Sitä tarvii raahata ympärissä ja kannatella. Sunnivalla on farmariauto myös. Joo. Te soititte yhden kappaleen täällä, mikä se oli? Se oli semmoinen 1500-luvun lopun hittibiisi. Eli englantilainen John Dowland oli säveltänyt tämän biisin Fine Necks for Ladies, eli hienoja temppuja naisille, vapaasti suomentain. Loistava nimi. Onko sovittu alun perin millaiselle kokoonpanolle? Se on laulubändille, eli laulupartille tehty kappale. Mutta se oli niin hittibiisi, että sitä soitti Kampa-yhtyeet, Nokkahuilu-yhtyeet, melodia-soittimet, sitä ihan melodiaa. Et se oli sen ajan biiseistä tehtiin monia sovituksia ja versioita. Mikä on aika yleistä. Niin, me soitetaan paljon Kampa-yhtyeelle ja laulu-yhtyeelle tehty musiikki. Matkailun lisäksi te olette muun muassa olleet mukana Onneli ja Anneli -elokuvassa. Millaista tämä, tai millainen kokemus tämä oli? Tuore kokemus sinänsä, koska nyt niin, se kuvaa. Syksyllä käytiin studiossa. Tosi hieno juttu. Ja paljon ollaan saatu palautetta ihmisille, että nokkahuilu kuuluu hyvin. Kyllä, sitä käytettiin paljon. Ja Kähärä oli tehnyt semmoista musiikkia, joka oli just nokkahuiluille. Että jotenkin se oli hiffannut sen, mikä sopii nimenomaan. Se oli kuin tehty meille. Ja me ei tarvinnut tehdä oikeastaan minkälaisia korjauksia tai tarkoituksia, että se vaan istui. Mentiin studiolle, meillä oli koko arsenaali parikymmentä huilua mukana ja sitten testailtiin mikä sopi mihinkin ja pistettiin purkkiin. Se oli kyllä kivaa ja erilaista työtä. Kyllä.
Mutta nyt 10 vuotta sen jälkeen, kun te olette perustaneet tämän Bravade-yhtyeen, niin teiltä tulee sitten ensimmäinen oma levy, kyllä, joka julkaistaan tänään. Kyllä. Jännittää. Se on hieno asia. Kyllähän tätä pitkään on työstetty ja odotettu ja yritetty. Ja nyt sitten, vaikka levyteollisuudella menee huonosti, niin me ollaan saatu vielä viimeinen tällainen hyvä sopimus aikaan, että meidän ei itse tarvitse maksaa, vaan ihan pääsimme levyyhtiön leipiin tekemään tämän levyn. Viime vuonna sitä tehtiin parissa otteessa Karjaan kirkossa. Ja nyt siinä on sellainen ohjelma, mikä meidän mielestä on todella mielenkiintoinen. Siellä on uutta ja vanhaa sekaisin ja vähän radikaaleja vanhan musiikin säveltäjiä aikanaan. Ja hienoja uuden musiikin teoksia. Aika meidän näköinen. Kyllä. Nimikin kertoo aika paljon tuosta, just, että se ilmeisesti on vanha ja uutta. Reflections of the past and present. Keiden säveltäjien kappaleita siinä muun muassa on? Johann Sebastian Bach on nyt varmasti tutuimmasta päästä näistä vanhoista kappaleista. Mutta sitten suomalaista nokkahuilumusiikkia. Meillä on ilo ja kunnia levyttää Tomi Räisäsen Omenapuun alla sekä Lotta Vennäkosken Meeli nimisen kvartetoon. Ja sitten on norjalaisen Henrik Marstranderin, Pauliinan miehen, ihan meille omistettu ja meille kirjoitettu sävellys myöskin. Mutta sitten on vanha musiikki, on Henry Purcell ja englantilainen barokkisäveltäjä ja William Byrd, myöskin englantilainen renessanssiajan säveltäjä. Ja sitten on Palestriinaa, ihan siis hyppäys todella kirkolliseen musiikkiin. Et luodaan tällaisia kontrasteja tällä levyllä, tosiaan uutta ja vanhaa. Hienoa, että pääsitte klassikin vieraaksi ja oikein hyviä konsepteja myös. Kiitos. Kiitos.